Joo, tässä taas. No, Suomen rajat meni kiinni. Tai no, ainakin tässä vaiheessa ei enää turistiviisumilla pääse tänne Suomeen sinänsä, että pieni muutos tässä vaiheessa. Tässähän oli mielenkiintoista se, niin kuin mä sanoin, että niin hallinto vaan päätti, että muutetaan lain tulkinta, ei tehdä uutta lakia, joka selventäisi sanansa, niin ei tarvitse tästä, että tulkinnan muutoksella saadaan niin kuin raja suljettua tässä vaiheessa. No, toimiihan se näinkin. Mutta kyllä niitä poikkeuksia sinänsä edelleen löytyy. Tässä on ymmärtääkseni juttu, että humanitaarisia viisumeita ynnä muita vastaavia ja turvapaikkaviisumeita ja niin päin pois. Niin niitä ollaan Suomeen sitten ajamassa. No, mielenkiintoinen tilanne tässä vaiheessa, että miten tässä sitten käy, että turistiviisumilla ei pääse tulemaan, mutta kaikenlaisia muita saadaan sinänsä. Ja luultavasti jos Venäjä yrittää pistää stopin niin kuin karkaavalle tykiruualle, niin sitten Suomikin joutuu vähän mielenkiintoiseen tilanteeseen. Annetaanko näille turvapaikka ja muita vai laitetaanko ne takaisin Venäjälle? Ja sitten aiheuttamaan ongelmia siellä. Koska mä vähän epäilen, että niistä ei oikein kunnon tykiruokaa saa. No itse asiassa varmaan saadaankin, mutta ne taistelevaa voimaa ei saa. Niin tässä kai länsimaat niin kuin on puhunut, että niin, annetaan niille sellainen ongelma niille venäläisille, että ne joutuisi oikeasti taistelemaan niin kuin omaa hallintoa vastaan. No, niin kuin sanoin, tämä näkemys on alkanut saada yhä enemmän ja enemmän ääntä. Ei silloin ollut ääni, kun islamistit valtkas Lähi-Itä ja sieltä tuli pakolaisia. Mutta se ehkä jossain vaiheessa, kun homma tuntuu vähän lähemmältä, niin se rupeaa vähän miettimään eri tavalla. Mut kumminkin. Turistiviisumit, no, ne on nyt päättynyt. Ehkä niitä jotain muita poikkeusjärjestelyitä, hallintus ja muut vastaavasti yrittävät läpi, että saa nähdä, miten tämä humanitaarinen viisumi oikein toimii. Epäilen vähän. Mutta ongelma on siinä se, että mitä sitten tehdään, kun viisumit umpeutuu. Palautetaanko nämä ihmiset Venäjälle sitten vai ei? Tästähän tulisi mielenkiintoinen kysymys itse asiassa. Ja mä odottaisin, että tässä vaiheessa joku lainopillisuuden professori, asianajan tuomari ynnä muut vastaavasti esittäisi tähän vastauksen. Ja varmasti saadaan tässä jossain vaiheessa. Mutta kuten on nähty, tulkintoja ja lakeja voidaan aina muuttaa. Niin katsotaan, mitä eduskunta tässä vaiheessa päättää ja mitä hallitus yrittää tehdä. Eli jotain tulee ainakin tapahtumaan. Suomen ei, no, tällä hetkellä turistiviisumilla sitten pääse. Muita viisumeita kai kehitellään. Mutta mitäs tehdään? Palautetaanko ne ihmiset sitten Venäjälle, jotka on sieltä painut tässä vaiheessa välttääkseen sen rintamalle joutumisen? No, katsotaan mitä tulee tapahtumaan. Keskustelu ainakin jatkuu. Tässä kaikki. Jatkuu.